Oikein hyvää huomenta, se on Teri täällä näin. Tervetuloa Garden Warfare 2 pariin. Tässä jaksossa me käytetään Petrified kakkaa, eli kaktusta, osataan lausua kunnolla. Tää on vähän samanlainen kuin se elektropi, eli sä pystyt ampumaan tänään ja räjäyttämään ilmassa. Mutta mun mielestä tää täällä tehdään vähän enemmän damakea kuin se elektropi. Tää on elektropiilla nyt on se idea, että se tekee sitä sähködamakea ja vieressä olevia ottaa osumaan. Mutta katsotaan, että millainen tää on. Mä en tiedä, täällä ei paljon varmaan... Kyllä tää kovempaa tää luoti menee kuin se elektropiin. Pystyykö tää nyt hirveesti snaippailemaan? Sen näkee. Onks tää sitten niinku lähitaistelukaktus? En tiedä. En oo kokeillut. Tää on vielä yksi levelinen. Yksi levelinen on, niin en oo kokeillut. Mitäs mennään pelailemaan? Pitäisikö mennä Gnome-pommiin vai... Mennään pelaa Vanquish Confirmed. Katsotaan, onko siellä yhtä pelaajia. Okei, päästiin Lunar Landingiin ja ei päästy pelaamaan vielä Petrified Cactuksella. Ei pystynyt edes vaihtaa mikä tää oli, hahmoa ollenkaan. Niin pelataan nyt normifutikalla. Mä oon niin lähellä, että mä saisin kymppileveliseksikin. Niin kokeillaan saada tää. No en mä usko, että tässä ainakin yhden levelin saa. Hui, siellä on toi. Mikä? Toi oli Petrified, vaan toi oli toi toinen uusi kaktus. Mikä ton nimi oli? Mä en muista enää. Terve! Tässä voi leijailla. Nice. Näistä saa näitä salaatteja. Orppeja. Ui, kamala, kun se hyppii noin paljon. Loppuu se hyppi. Mihin se hyppäs? Toho! Ei! En mä mikään keilaa. Ei mua keilata tolle. Terve! Mitä se tekee? Ah, mä saan sen smokescreenilla. Nice. Mä saan mä jumperin karku. Mitä se tekee? Noo, käydä pölliä se orppi. Nice. 50 saa tommoset kun kerää, okei. Taas vähän aikaa tätä näin pelannut. Mikä tää oli? Vanquish Confirmed. Ihan mukava pelimuoto, mutta kyllä se Suburbination ehkä noista niinku pienistä pelimuodoista se parhain. Gnome Pommi on sitä semmonen MLG-pelimuoto. Se on noille CSM-pelaajille. Kato piru vielä, kun tulee killstreakkiä. Ehkä. Ellei tää vielä ui kama. No voi itse se osunut tolla noin. Itse kun se olisi mennyt vähän se huutin, niin ei olisi osunut. Sanon minä. Ratatada. Hop. Kato siellä on somperi. Ai sä sait sen. Mä menen pölliin sen siltä. Oo! Reilu kerro vaan oikein hyppää tolla noin. Ja vie se. No niin saatiin ainakin level 9. Zoom upgrade. No sitä mä välttämättä tarvit tälle näin. Aha, plantsit on voitolla. Niillä on 25 ja meillä on 19. Ei se mitään. Ui, siellä on se toi noin. Hop! Osuuko? Kato noin, suoraan nassu. Mä oon sika vähän OP-ta. Älä tuu tänne. No, se tappoi mut kuubilla. Kuuppasko se mut kaksi kertaa? Tai sitten oli joku toinen jumperi. Zombossi huutaa tai ihan randomia täällä. Kato, oliks siinä oli aivoja? Mitä siinä lukee? Brain fart jotain. Brain fart of the year mikä? Awards. Aivopiaru. Siitäkin voi saada sitten pokaali, ilmeisesti. Ei, piru viekö. Kato, siellä tykkää sanoa toi noin. Otappaa siitä. Ei mun tappa. Mä käyn hakee myös se orpin siitä. Täytyy kyllä sanoa, että tää on niinku yksi näistä niinku parhaista mapeista. Tää voi vaan tällään leijua. Oh my god. Saisi yksi tämmönen mappi tulla ainakin lisää, missä ollaan täällä jossain kuussa tai avaruudessa, missä nyt ikinä ollaankaan. Toivon mukaan tulee sitten lisäosien mukana jotain semmoista. Osuin mä sun tähän. Tällä näin. En osunut. Otappa siitä. No, mitä sä teet? Lähdetkö se karkuun mua? Se yritti mennä hakeen täältä näin ilmeisesti.
Ui, revaava taas toinen. No ei sitten. Ei sitten jos ei kelpa. Ei sitten jos ei kelpa. Mä en määrä miten me ollaan häviöillä. Tuntuu että mä oon tappanut ihan sikana porukkaa. Okei, 7. Mä nyt ihan sikana porukkaa tappan. Paljon zomppereita on kyllä. 3 zomppereita. 4 zomppereita heti tossa noin. Joop. Ei. Piru viekö. Osu se johonkin. Missä se on? Onks tuo? Be smarter, plants are winning. Nää apuu täällä niinku toisia. Z7 mech. Terve! Oh, nice! Peräkki hakee toi noin. Nui, nyt on tasoissa, nyt on tasoissa. Hyvä homma, pojat. Hyvä homma, se on rockbi. Kulma toi tuff, tuff, tuff. Nui, nyt on me otettiin johto. Älä ota, älä ota meidän salaattia. Nice! No, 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 no. Sain ainakin yhden kerätty sit po. Varmaan sai mutkin vielä. Jääpä veti niinku tolla triplataapun Metal Jumpilla. Mitä ihmettä. Se oli MLG. Mä en oikein tykkää tosta Metal Jumperista, se on niin hidas. Se on niin piru hidas, mutta siinä on niin paljon sitten HP:ta. Niin se vähän sitä tasapainottaa, mutta ei. Kyllä se on se Cone Jumpula on se, edelleen se paras. Kato nyt pelkkiä jumpereita. Box. Nice. Käytäis tosta vähän orppeja, noi. Mut siinä meidän orppe ei ollut yhtä. Kuolkaa! Tydydydydydydydydy. Tornadoja vaan menee täällä. Ei, plantsit voitti, vittolainen. Varo siinä potaattimiina. Din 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 din. 3 jäi paitsi. Hei, mä tulin keskenääräisen, mä en pystynyt vaikuttaa niin hyvin. Kappa. Kattokaa, on vieläkin perustauntteja. Yli kuukausi mennyt jo pelistä julkaista ja kukaan ei ole saanut tanssiliikkeitä. Kato, mä saan yhden packinkin nyt. Olisiko tässä jaksossa legendaarinen? Please. Please. Hei. No tuo näyttää aika häröltä. Super B. Hyvä, toi nyt ei niin mahtava. Miksi sulla on suuneessa joku Silver Personal Spotlight? Mä rupean niinku oikeeseen elämään hommaa tämmösiä niinku näitä kustomointeja. Sit vois vähän jääpäät kattoo kadulla pitkään kuin ton näköinen kustomointi. Toivottavasti nyt päästään Plantselle. Ulala! Put those orbs in your plant pocket! Hei, ei mulla taskuja. Mulla ei ole tasku, mulla on joku pelastusrengas tossa vai mikä mulla? Pitää katsoa vähän tarkemmin. Onko se joku käärme? Mikä se on? En tiedä mikä se on. Kokeillaan nyt tällä näin. Vitsi kun ei täällä pysty hyppää tonne. Tuo on niin hyvä kämppi. Hyvä kämppi. 12. Täh! Miks ei nää... Eiks nää räjähdyks sitten mitään damage? What? Yhdellä mä kyllä osuin siihen. Nyt tulee lisää. Oh, 3-5. Nice! Siit tuli heti. Nice. Anna mulle tää. Kiitos. Kiitos. Oi! Toi näyttää vaan niin zombilta toi jääpä. Toi korni. Välillä pelästyy niitä. Hetkonen, mikä sieltä tulee? Papukaija! Noin, mä taisin räjäyttää tässä. Pirate drone! Destroyed! Määrävaa vaan sut. Eihä tää. 40! Aika nice damage. Ei, mä en saanut revaivattu tota noin. Om nom nom nom. Super multiballilla veti. Multiballs. If you know what I mean. Miksi mä en oo käyttänyt tätä aikaisemmin? Tähän on ihan mahtava. Mahtava, jos se vaan rekisteröi noin kudit. Parempi kuin elektropii. Suusta tulee vettä. Räh, räh, räh. Jostain kuuluu jumperi ääni. Hop! Terve! Terve! Ai niin, mulla on nää potaattimia. Mä voin miinottaa tänne. Heittää nutseja eteen. Mä muistan, että mä oon kaktus. Terve! Älä tuu tänne. Nice! Meinaatko se tulla haastaa mut? Kumpi on kumpi? 4-5! Nice! Mä sain sen vielä! Tuo on scientistillä hyvä. Hyvä tota class. Anna vaan, että sekin sai mut. Oh. Piru vieköön tää on hyvä. Tästä tulee mun main kaktus. Voidaan tän jälkeen, tän jakson jälkeen tää on mulla niinku tota... Sitten toi Max Prestigellä jo. Mikäs siellä räjähti? Ilotulitteet vaan räjähti. Patatatata. Oi joku. Meni mun miina. Terve.
Menettääks noin noista potaattimiinoista jotain? Mä en oo ihan varma. Varmaan se noin nopeasti rektas ton noin. Box! Ai ai ai! Tota nopeammin. Nois! Mä sain se! Mä sain se. Onneksi se kiinnitti huomiota korni. Muuten mä oisin ollut tota... aika lailla kuollut. Op! Ota vähän munia vai mitä tää Egg Blast? Munia! Munia tarjolla, noi! Vitsi, tää on muuten hyvä. Tää on ihan sika hyvä. Oho, ammui omia nutseja. Kuulosti niin väärältä. Ammuin omia nutseja. Oi että. Nyt on hauskaa. Damn, pitää kyllä tällä viikolla yrittää lauantaina striimata. Toivon mukaan mulla on aikaa, niin voi striimailla. Ei kerinny viime viikon loppuna, oli vähän muuta tekemistä. Tai nyt tekemistä. Pelasin vaan. Ei vaan, joskus se tekee ihan hyvää, että aina joka viikonloppu striimaa. Oi, kato, täällä on joku kämppäämässä. Kyykky paskalla, annetaan sille vähän munia. Oo, 4-5! Nice, 3 shottia, niin se kuoli siihen. Nice, paljon sun tappoi. 7. Ihan hyvin. Hetkone. Tuolta tulee All-Stari. Varmaan se kuoli noin herkästi. Oi, että se oli kyllä ottanut vähän jostain osumaa. Oli ottanut jostain aikaisemmin osumaa. Ei täällä näe ketään. Mennään tuonne keskelle sitten riahuma. Hetkone. Terve! Ei! Älä rektaa mua! Varma! Ei, molemmat tappo toisensa. Mä rupesin tosta panikoimaan, niin kun mä rupesin rämpäämään tuota R2, niin se rupesi tota niinku... liian aikaisin räjäytin noin mun panokset. Piru viekö? What up, homie? Hetkone! Nyt on vähän HP:ta. Eikä! Nyt se rektaa ton toisen kuin tuo afkina. Hero kick. Bam! No niin, 2 ilmasta orppia sille. Hyvä homma, pojat. Ei hyvä. Hop. Onks se... ui, piraattipete All-Stari. Varmaan kaikki on nyt jotain kaktuksia. Naps. Jonkun mä sain tapettua. Hui. Mä oon tulessa. Ei pois. Eikä. Liian paljon vihollisia. Bossi. Kyllä oli nyt bossi, piru viekö. Wuhuu. No niin, nyt rupes tulee jotain piisuuttereita. Terve. Tätä äsken se taas rekisteröinyt ollenkaan noita panoksi. Älä tuu tänne näin lähelle. Nice. Vedetäs taunti. Oi, ai, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Herätys, poikaseni. Me otettiin kyllä tässä nyt turpaa. Ei voi mitään. Oli niin huonoja pelaajia, yksikin oli afkina. Niin. Koko ajan saa ilmaisia orppeja. Ilmaisia salaatteja. Onks täällä jotain? Täällä tapahtuu. Oi, futikka! Ei että. Sain yllätyn kyllä, että tää on aika hyvä karakteri. En ois uskonut, että on näin hyvä. Miro mun mielestä silloin, kun tää julkaistiin, se käytti tällä näin. Se rektas mua tällä näin. Mä en vaan uskonut, että tää on niin hyvä. Hyvä hahmo. En päässyt tänne näin. Oh yeah! Enkä saa päkkiä. Toivottavasti pääsen taas... hei, katsotaan vielä statsit. 11-7. No, semmonen ihan medium. Medium statsit. Let's do this! Ammu taas vähän lisää munia. Tuli Zen-piikki. Zen-piikki. Täällä on näitä ihme ilotulitteja tuolla keskellä. Ui, kamala. Mikä se... aa, se oli mopkoppi. Piru viekö, kun se ampui muuten lujaa sarjaa. Mä viekä tuota oikein... ymmärtän tuota mopkoppi. Se näyttää siistiä, kun se on tommonen niinku agentti. Mikä silloin on niinku se homma siinä, että... se niinku lävistää zombeja tai jotain. En tiedä, miten se oikein toimii. Terve! Oi, sä tanssia! Nutsit eteen. Nice! Ei! Oi, molemmat tappo toisensa. Piru viekö, jos ei mulla olisi ollut nutseja, niin... noni. Varmaan nää otti molemmat. Piru rota! Saamari sentään. Anteeksi, pieni kiroilu. Ärsytti, kun molemmat otti noin. Orbit tosta noin. Ei näin.
Tää aika hyvin saan vedin ne nuutsit ja naps. Ota vähän munaa. Munaa tarjolla. No, varmaan se meni piiloon tonne. No, ei osu. Ei osu. No, on futikka. Futikka tippuu alas. Tuolta saa mun mielestä jostain tuolta vesiputouksen alapuolelta ton yhden gnoomi, jos ei joku tiennyt. Ja sit, en mä muista, oliks täälläkin jossain joku gnoomi. Mä oon ne kattonut netistä, mä oon ollut niin laiska. Ja joku on kysynyt, että teenkö mä niinku tutoriaalin noihin, niin ei, en tee. Ei mun oo mitään järkeä tehdä, kun te löydätte, kun pistätte how to get those, tai niinku gnomes, niin... Niin, sillä pitäisi löytyä. Kuole nyt toi... Oh, miten toi ei kuollut toi hero, mikä tää oli? Super Brainsi. Ja pääsiäinen on ei ohitte. Sillä oli muna päässä vieläkin. Oho. Suklaamuna. Siellä se nyt tanssi. Sieltä tulee All Star. Nope. Oh. Naps. Nice. Saa se impi. Se on niin vähän HP:tä, niin se mahda mitään. Hetko, miksi sitä sieltä ampuu jostain? Se on futikka tuo. Ei. Nohoho, ei osu. Ei osu. Mä en osaa vaan ajoittaa näille, jos pitkälle ampuu. Naps. Oh, kuole. Nice. Jes, sainko mä ensimmäisen orpi? Nyt rekrytetaan toi noin. Miksi toi mapkoppi ei tee mitään? Sun takana on hei vihollinen. Naps. Hyvä homma, Jumper. Varo. Tu tänne näin tanssimaan. Kumpi kestää? En minä näy. Mä muuten otan nutseja koko ajan. No niin, se oli Shared Vanquish. Hui. Mä autan sua viimeiseen asti. Vaikka mä... Varmaan se pyörä myös, kun veti mut tosta noin alas. Vaikka ei se ampunut tai niinku osunut periaatteessa muuhun. Hoho. Tuo oli huijausta. Paljon mun tappoi. 4. Terve, imppi. Täällä olisi vähän munia. Munia tarjolla. Nois. Eli me hakee sitä. Kutiaa. Tää tekee kyllä vähän enemmän kuin kutiaa. Naps. Tää on niin mellevä tää damage. 4-5 kunnolla niinku hedu. Nais, mä sain meki. Joo, taas toi tosta noin, niin saa vähän pojoja. Ehkä saa just leveli, jos mä selviin hengissä. No, ei se ju... Saanko me revaivattu se? En mä tiedä. Anteeks, mitä? Mitä mä sain jonkun... Mä sain trofi. Se oli joku 5... Ui. Sain 5000 tappoa. Mikä? Olis tää plant cell. Nice. Elikkä varmaan kohta saan tolle... Mikä tää? Tää. Zombeille sama. Olettaisin, että zombeille saa lähiaikoina sama. Saman trofin. Naps. Noho. Ei sille All-Starille kyllä paljon jäänyt heltti. Impille jäi se. Mä oon niin paljon ylöspäin, niin se ei räjähtänyt sen naamalla. Ainoa tärsyttävät on niinku noi trofit tässä on ainakin toi, että pitää tallatat sillä, mikä impin sillä jutulla, niinku oliks se 100 zombie. Saa sen nopeasti tehty vaikka backyardilla, jos haluu. Ja sitten ruusulla pitäisi muuttaa 100 vuoheksi. Niin siinä on niinku ne ärsyttävimmät mun mielestä noin. Mitkä nää on? Trofit. Jos meinaa haluu tota saada 100% nää. Muutama vissi on saanut, ainakin Terriplace Communitys kun mä oon kattonut, niin muutama on pistänyt, että jys, mä sain kaikki trofit. Tässäkin pelissä on aika helppo saada ne. Aika helppo. Samalla lailla kuin GV1. Saas nähdä, tuleeko lisää trofeja sitten niinku tossa... Mikä tää on? DLC tulee. Ainakin GV1 tuli DLC:ssä lisää trofeja. Revaivaaksä mut. Et näköjään. Ei kiinnosta. 9 tappo. Damn. No niin, nää voittaa. Hui hittolainen. Nää on nyt voittanut joka erä. Naps. Miks toi alasta? Nyt se vasta rupes ampuu mua. Huomenta. Olinkohan me joku assist masteri? En varmaan edes sitäkään. Nyt me nähdään se. Jännitys tiivistyy. En ollut mihin päässyt top performanssiin. Oi että. Enkä taida saada päkkiäkään. Möhenehe. Sain 9-4. Huonot statsit. Mennään seuraavaan peliin. Aqua Centeri. Tää on kyllä, tää on mappi. Tää on paras mappi.
Oh my god. Tää on niin mellä, kun tuo pyörii toi uusi ase tuolla noin. Antaa kalalle vähän munaa. Ei! Miks tää nää kaikki pelaa näillä O-stareilla sun muilla? Näillä on niin paljon OP:ta. Mitä tää tekee? Mun norppi. Senkin varas. Impi, otas pois. Nice. Assisti. Puu vaan narisee, kun tää lataa tää ase. Oi että. Ei. Heitäs tänne vähän miinoa. Nutsia eteen, noi. Sitten mennään karkuun. Ei. Nice. Kuoliks se impi siihen mun... Mikä se oli? Tohon. Eikä. Taisi kuolla siihen mun potattimiinaan. Varmaan tää on joku mästeri tällä näin. Ja sit tää pelaa vieläkin. Tää on niin, pitääks vielä Ei ku joo, jos on mästeri, niin sitä ei pysty enää vissiin levuttaa. Niin kai se taisi olla. Mä älyn, miksi se menee ihan pirusti expaa hukkaan. Tuokaan mikään max-levune oo. Korkein on niinku 300 levunen tossa tiimissä. No, jos se tykkää niin paljon käyttää sit sitä hahmoa. Jos tykkää, ei se väärin oo. Kato, nyt me johdetaan. Mitä ihmettä. Patatatatata. Ou, mä pelastan sut. Nice. Hehehehe. Nutsit eteen. Nui. Ei, mulla ei nutsit eessä. Vitsi, tää on hyvä näitä timppejäkin vastaan. Paitsi näitä vastaan tää ei oo. Ui. Mee mun potaattimiinaan, please. Sinä ees. Kato. Ei menny, kaikki kolme meni ohitte siitä. Ei nyt osu. Oi että. Se oli nätti. Mä oon läpän näköistä kattoo tosta kilkaamista niinku, että osuuko kukaan siihen vai ei. Loppujen lopuksi osu sitten. Onks tuolla toi pointeri vai mikä tuolla? Insinöörisiä joka tapauksessa. Mennään hakee se pois. Vai ei, sä söit se. Terve! Surprise! No, varmaan lähti karkuun. Nope. Eikö? Noi, saatiin me vihdoinkin se. Ruven vaan panikoimaan. Ei se mennä kuolla millään. Ai. No vihaan tota turpa blast twisteriä vai mikä onka. Pois se tästä pelistä oikeesti. Ja sillä lailla, että se ottaa niinku ihan normaalisti damakea, kun se on tossa turpa twisterissä. Tuohan niinku naurettavaa, että se ottaa, jos sä ammut jollain normipyssynä, niin se ottaa kaks damakea vaan sisään. Se menee all-star. Terve! Oi! Nice. Mun orppi! Noho! Et oo tosissas. Tuo on niin niinku ärsyttävää, kun kaveri ottaa se. Renderää! Terve! Surprise! Yritti mennä piruviekön karkuun. Hetkona, se oli oma. Terve! Terve, impi! Mitä tapahtui? Ai! Pitikö sun just tulla sieltä takaa? Victonikki. Mikä levunen? Se on 315 levun. Joo. Ärsyttävä toi kuvakulma bugi. Bzzzt. Earp cookies for everyone. Recipe says 10 more. No niin, 10 vielä. Vitsi, me voitetaan nää. Onks noita? Nyt on yksi vähemmän. Pirumeen joku hävitty zombeille niinku koko ajan. Missä on vihollista? Siellä. Naps! Tuo on niin mellevä toi damake. Kuole! Noi! Oi että. Siellä vielä imppi. Mitä toi? Vissiin tapetaan se. Noi. Hop. Saanko mä sen orbi? Nice. Ja revive siitä vielä. Onks täällä joku? Siinä on yksi ilmanen orppi. Yksi vielä. Box! Räjähdä! Ja se taisi olla sitten siinä. Nice. Hyvä tiimi oli. Riivaa! Katsotaan paljon oli statsit. Mä en huomannut yhtään katto. Nap. Nyt voitettiin aika ylivoimaisesti. Yli puolella. Ei, 5 000 vaan. Ei, mä en päässyt ollenkaan tähän top-performanssiin. Jep. This way. 9 tappo. Damn. Ehkä tää sopisi paljon enemmän turf takeoveri. En tiedä. Eikä mä lopeta tää jakso tähän näin. Tosiaan, meikä oli Teri. Me nähdään seuraavassa jaksossa.
Se on morjes.